Jentaksen äänikirja. Lorraine Brown. 5 päivää Firenzessä. Lukija Lotta Merenmies. Äänitys Book Brothers. Helsinki 2025. Ihanalle äidilleni. Prologi. Seisoimme Nikin kanssa Eiffeltornin huipulla ja katselimme edessämme levittäytyvää Pariisia. Puiden latvoja, huikean pitkiä boulevardeja ja kaukaisuudessa törröttäviä pilvenpiirtäjiä. Tältä puolelta on kuulemma parhaat näkymät, Nick sanoi. Luoteeseen. Katso, tuossa kohtaa tornin varjo heijastuu joen pintaan. Nojasin kaiteeseen. Seisomme 276 metriä maanpinnan yläpuolella, mutta tunsin oloni täysin turvalliseksi, sillä päidemme yllä oli paksu kaareva ristikkoaita. Kesti hetken, että silmäni saivat selvää näkymästä ja huomasin, mitä hän tarkoitti. Siinä se tosiaan oli. Eiffeltornin kaunistakin kauniimpi varjo, joka ulottui välkehtivän syvän sinisen Seinäjoen yli. Aivan upea, sanoin. Ja tuossa on Trocadero, puutarhat ja Palais de Chaillot. Vien sinut sinne seuraavalla kerralla, sitten kun tulemme tänne pidemmäksi aikaa. Nyökkäsin ja yritin irrottaa vyötärölleni sitomaani neuletakkia laittaakseni sen harteilleni. Tehtävä oli vaikea, sillä jouduin pitelemään kädessäni kannatonta muovista lasia, jossa oli samppanjaa. Ylhäällä tornissa oli viileämpää kuin kaduilla, vaikka taivas olikin vuoden aikaan nähden poikkeuksellisen kirkas ja sininen. Siellä oli myös lähes hiljaista, toisin kuin Pariisin kaduilla, joilla torvet soivat ja liikenne pauhasi. Vain kanssamme ylätasanteella seisovat lukuisat muut turistit pitivät ääntä. Oli ihmeellistä kuulla niin montaa kieltä niin pienessä tilassa. Seassa oli ainakin ranskaa, italiaa, leveää Amerikan englantia sekä japania. Annapas kun pitelen sitä, Nick naurahti ja nappasi lasintynkäni. Saatuani neuletakkini harteilleni, hän ojensi lasin takaisin. Otin kulauksen samppanjaa ja nautiskelin hetkestä. Oli niin Nickin tapaista järjestää tämän tyyppisiä juttuja. Yhden yön yllätysmatka Pariisiin. Kun hän oli halunnut tavata edellisenä aamuna St. Pancrasin juna-asemalla, olin olettanut, että menisimme aamiaiselle läheiselle Coal Drops Yard-ostoskeskukseen. Yllätys oli ollut melkoinen, kun hän olikin ojentanut minulle passini ja lipun Eurostar-junaan. Kiedoin käteni Nickin vyötärölle ja painauduin hänen kainaloonsa. Sample complete. Ready to continue?